No niin, tervetuloa kaikille jälkikäteenkin tallennetta kuunteleville, eli Kotec-hankkeen webinaarisarjan viides osa. Äänessä tuttuun tapaan Ville Oksanen ja Tarmo Toikkanen, numerolla 2 tällä kertaa, jostain syystä nettiyhteys vähän pätkinyt tuossa, ei se mitään. Mutta aiheena on siis oppilaitoksen oikeudet opettajan ja opiskelijan tuotoksiin. Eli mitä se oppilaitos saa kenties tehdä jutuilla, joita opettajat ja opiskelijat ovat tehneet näin kuin tekijänoikeuden näkökulmasta. Ja tavallaan tilanteen tekee mielenkiintoiseksi juurikin tämä, että on kaksi eri lainsäädäntöä, jotka on relevantteja tässä tilanteessa, ja ne sanoo vähän eri asioita. Haluatko sä, Ville, avata tätä tarkemmin? Joo, eli tässä on tosiaan klassinen tilanne siitä, että kaksi lakia antaa ristiriitaisen lopputuloksen. Eli tällä hetkellä, niin jos luetaan työsopimuslakia tai yleensä tuo työlainsäädäntöä, niin siellä on selkeänä peruslähtökohtana se, että kun teet töissä jotain, niin oikeudet siirtyy työnantajalle tai tämä prosessi niin ylipäätänsä niin johtaa työaikana johonkin lopputuloksiin, niin oikeudet siihen kuuluu lähtökohtaisesti työnantajalle. Ja tässä kohtaa taas tekijänoikeuslainsäädännön tai historiallinen lähtökohta on juuri päinvastainen, eli yksittäisellä tekijällä niin on syntyy joka tapauksessa oikeudet itsellensä, ja sitten ainoastaan tietyissä poikkeustapauksissa niin mahdollisesti nämä oikeudet sitten siirtyy työnantajalle. Tähän on tietysti sitten erilaisia poikkeuksia ja poikkeuksen poikkeuksia, mutta kuitenkin tämä pääsääntö on, että lähtökohtaisesti niin kaikki, mitä tehdään, niin se kuuluu nimenomaan tälle yksittäiselle henkilölle eikä työnantajalle. Joo, niin aivan. Yleensä ottaen se tilanne on juurikin se, että silloin kun mennään lähioikeuksien puolelle, eli ei puhuta luovista teoksista, vaan tuossakin, no käytännössä nyt valokuvat, äänivideotallenteet, tietokannat, luettelot, jotka eivät ole riittävän omaperäisiä ollakseen teoksia, niin ne on lähioikeuksien suojaamia, ja siellä oikeudet kuuluu sille tuottajalle, ja jos nyt, se varmaan on järkevää ajatellakin, että jos nyt palkanmaksaa organisaatio ja sieltä tulee käsky, että tuottakaa tällainen luettelo tietystä asiasta ja sitten se työ toteutetaan, niin eiköhän se silloin sinne kauheasti luovaa työtä sinänsä ja luovien töiden oikeuksia kauheasti sille tekijälle ehkä niin tarviikkaan jäädä. Ja se on enemmän semmoista suorittavaa työtä. Ja tässä tulee just tämä mielenkiintoinen ero valokuvien luonteen mukaan, eli jos tämä työntekijä sitten onnistuu ottamaan niin sanottuja taiteellisia valokuvia, pääsiäistä ei sovittu mitään erikseen, niin tämä tarkoittaa sitten sitä, että nämä oikeudet on sillä työntekijällä eikä työnantajalla. Tai ainoastaan, jos nämä kuvat on tällaisia nimenomaan mekaanisia, että otetaan esimerkiksi kuvia liikkeessä myytävistä lankarullista, niin silloin nämä on tosiaan vain lähioikeuden suojaamia, mutta jos sitten onkin kysymys jostain taiteellisimmista otoksista, niin siinä tapauksessa yllättäen työnantaja voi huomata, että se ei voikaan sitten julkaista näitä valokuvia verkkosivullaan pyytämättä tällä työntekijältä lupaa tai vastaavaa. Joo, ja silleen jos ajattelee, että jos nyt oppilaitoksessa vaikka valokuvia otetaan, niin vaikka oppimistilanteista, niin tietysti voi olla aika tämmöisiä tavanomaisia dokumentaarisia luonteeltaan, mutta että tietysti aika ei se nyt kauhean kaukaa haettu, että te opiskelijat tekevät jotain vähän hassumpaa, ja sieltä voi sitten, joku voisi argumentoida, että siellä teoskynnys jossain kuvissa voi sitten vahingossa vähän ylittyäkin. Niin, erityisesti jos esimerkiksi kuvaantaidossa otetaan valokuvia, niin silloin niin vaikka tavallaan opettaja määritteleekin sen, että esimerkiksi tämän toimeksiannon tai tehtävän luonteen, niin näissä todennäköisesti, jos oppilas onnistuu tekemään sitten vähän parempia otoksia, niin siinä just tämä luovuuskynnys saattaa olla hyvinkin tai ylittyykin aika todennäköisesti itse asiassa. Joo, mutta tässä tämä niin kuin tämä ristiriita on, ja tämä on tämä, minkä takia tästä tulee sitten myöskin mielenkiintoista. Ja tavallaan tietysti se helppo, tai no, tämä on kauhean helppo ratkaisu sitten, mutta että se suora linja on tietenkin se, että jos etukäteen on tehty sopimukset siitä, että opettajan ja miksei myöskin opiskelijoiden kanssa, että kenellä on mitä oikeuksia ja mitä velvollisuuksia näiden tuotosten osalta, niin silloinhan asia on siltä on ratkaistu.
Mutta ei tämä tietysti täysin yksiselitteistä ole, että miten ne sopimukset kannattaa tehdä. Näistä on välissä tullut aikamoisiakin riitoja, kun lähdetään tähän sopimusprosessiin. Muun muassa allekirjoittanut on ollut joskus Aalto-yliopistossa edustaa, siis oikeastaan TKK:lla silloin kun oli vielä, niin edustamassa tutkijoita hallintoa vastaan, kun riideltiin siitä, että mitä tällaisen sopimuksen sisällössä voi olla, koska nämä loppujen lopuksi ei pelkästään taloudellisesti, mutta myös voisi sanoa henkisesti aika tärkeitä asioita ihmisille, että kokee, että erityisesti tutkimuspuolella, että lopputuloksen tulee olla aika hyvä kontrolli ja sitä ei ole tekijänoikeutta välttämättä oikein ole. Ja tietysti toinen asia, että sitten kun puhutaan esimerkiksi isommista kunnista, niin tietysti tulee myös taloudelliset intressit mukaan. Ja tällöin AY-liike ja sitten työnantajajärjestöt, kuntaliitot, YMS, niin niillä on kaikilla aika vahvat intressit asioihin, mikä tarkoittaa sen, että nämä neuvotteluprosessit ei ole välttämättä mitenkään kovin helppoja. Ja se, missä ehkä tämä on helpointa, niin opiskelijoille nyt ja oppilaille, niin useimmiten ei. Niin ei tule tällaisia hirveitä ongelmia siitä, että he nyt sattuu sitä antaa koululle oikeuksia. Eli ehkä tähän suuntaan tämä toimii kaikista helpoiten. Aivan. Tuota noin. Tämä varmaan liittyy tuohon, mä diat väärinkäytössä, kun me ensin käydään lävitse tämä. Varmaankin näin päin. Eli no. Joo, no niin, ei se mitään teknisiä mokia tulee aina. Eli jos nyt sitten katsoo, että miten me ollaan tähän opettajan tekijänoikeusoppaaseen kirjoitettu, niin sivulla 79 juurikin käsitellyt tätä ongelmakenttää. Ja siellä se niin kuin tiivistään se niin kuin viesti siellä on se, että opettajan tehtävä ei ole oppimateriaalin tuotanto, hän ei siis ole tuottajaksi palkattu sinne kouluun, vaan hänet on palkattu opettamaan, antamaan opetusta. Ja joten se, että jos ja kun hän sitten tuottaa siinä opetuksensa tueksi materiaalia, niin se olisi niin kuin luonteeltaan aika tällaista niin kuin itsenäistä toimintaa, että teknistä pakkoa hänellä ei siihen olisi. Ja siinä sitä argumentoidaan, että tulisi siis kunnioittaa näitä opettajan tekijänoikeuksia eikä niinkään tätä oppilaitoksen tai työnantajan oikeuksia näihin opettajan aineistoihin. Erikseen sitten todettu juuri se, että jos nyt tällainen oppimateriaalin tuotanto on jotenkin erikseen sitä on kompensoitu, että oppilaitos on suostunut, että maksetaan tietty kertakorvaus jonkin kurssin valmistelutyöstä eli materiaalin tuottamisesta, tai se vaikka laitetaan siihen kokonaistyöaikaan, resurssoidaan, että tietty työtuntimääräistä käytetään tähän valmisteluun, ja siinä on tarkoitus tuottaa sitten niin kuin kurssia varten tukimateriaalia, niin tällöin olisi ehkä järkevää ajatella, että kun sitä nyt erikseen maksetaan, niin oppilaitoksille kuuluisi jonkinnäköisiä käyttöoikeuksia siihen aineistoon, ja se miten se on niin kuin muotoiltu monessa paikkaan juuri tämä, että oppilaitoksella olisi oikeus hyödyntää tätä aineistoa tavanomaisessa opetustoiminnassa. Ja tietysti sitten kysymys siitä, että mikä on tavanomaista opetusta, se vaihtelee sitten ajan funktiona. Ja sen verran oikeastaan tästä voisi nyt sitten jatkaa vielä tästä tavanomaisesta käytännöstä, niin tämän, tosiaan jos katsotaan sitä, että mikä on sallittua ja mikä ei, niin se menee hyvin pitkälle tämän tietyn oppilaitoksen käytäntöjen kautta. Eli puhutaan tavallaan tällaista konkludeettisesta sopimisesta, eli ei välttämättä tehdä niinkään kirjallisia sopimuksia, vaan toimitaan niin kuin aina toimittu. Ja jos on totuttu esimerkiksi siihen, että koulussa on joku arkisto, johon opettajat sitten voi jättää omat materiaalinsa niin, että kaikki saa niitä käyttää, niin vaikka ei sitten ole sinne kummemminkaan mitään sovittu, niin silloin tätä niin kuin menettelyä voidaan jatkaa. Ja ollaan annettu tavallaan tällainen hiljainen suostumus siihen, että materiaalit on käytössä. Ja tämä on se, miten nämä ylipäätänsä hyvin pitkälle katsotaan nämä tapaukset, eli jos mentäisiin eteenpäin, eli tutkittaisiin sitä, että miten jossain koulussa on toimittu aikaisemmin, jos tämä toiminta ei poikkea siitä, niin siinä tapauksessa, niin se on sallittua, jos taas on tullut niin merkittävä muutos, niin sit siitä olisi pitänyt sopia. Ja
tietysti tässä kohtaa juuri digitalisoituminen on tällainen muutoskohta, eli toimintatavat muuttuu, prosessit muuttuu sen myötä, mikä tarkoittaa, että silloin todennäköisesti niin ainakaan alkuun ei ole olemassa mitään käytäntöä, vaan asiasta pitäisi sopia. Sitten taas kun pikkuhiljaa esimerkiksi joku intranetin tai oppimisympäristön käyttö yleistyy ja siihen tulee vakiintuneet tavat, niin sitten näitä vakiintuneita tapoja kyllä voidaan sitten taas seurata, mutta tosiaan tämä siirtymävaihe on sellainen, että se on oikeudellisesti ongelmallinen tai silloin lähtökohtaisesti niin pitäisi olla vaatimassa sitä lupaa, tai siis voi olla vaatimassa paremmin lupia kuin ehkä jossain muussa tilanteessa. Joo, eli konkreettisesti ajatellen, eli jos opettaja sitten on tuottanut, hänellä on erikseen siitä niin kuin resurssoitu, että valmistelut kurssin ja valmistelut sen kurssin aikana, jolloin esimerkiksi on käytetty vaikkapa koulun omaa oppimisalustaa, niin sitten voisi ajatella, että oppilaitoksella on sitten oikeus ja vastaisuudessakin tätä aineistoa täällä oppimisalustalla saattaa opiskelijoiden saataville. Mutta sitten jos seuraavana vuonna keksitään, että nyt meidän kaikki opetus menee jonnekin ihme 3D-virtuaalimaailmaan, niin ja siellä sitten avatarit huitelee ympäriinsä, niin tämä ei niin kuin olisi ollut silloin vuosi sitten tavanomaista käytäntöä, joten näitä aineistoja ei sinne voisi siirtää ilman tekijän lupaa. Eikö se näin? Näinhän se menisi vielä. Näin juuri, joo. Joo, eli... Mutta tämäkin, eli tosiaan se, että oppilaitoksen oikeus tähän tavanomaisessa opetustoiminnassa hyödyntää, niin sekin niin kuin edellyttää sitä, että on erikseen resurssoitu tätä tuotantoa. Eli jos opettaja muuten itse päättää aineistoa tuottaa, niin silloin kaikki oikeudet kuuluu tälle opettajalle itselleen. Että tämä on se kanta, mitä me ollaan tässä kirjassa tuotu esiin, ja tämä on myös opettajan ammattijärjestön OAJin kanta, että näin se tulisi heidän mielestään hoitaa. Mutta sitten tietenkin on se toinen puoli kolikko, eli työnantajat. Ja esimerkiksi sivistystyönantajien liiton lakimiehet on aika selkeästi sanonut, että heidän näkökulmansa, eli käytännössä oppilaitosten näkökulma työnantajina on se, että on aika radikaalisti erilainen. Eli lähinnä se, että jos opettaja nyt tekee jotain oman oppiaineeseensa liittyvää oppikirjaa, niin se nyt kuuluu hänelle itselleen, mutta että kaikki aineisto, mitä hän tuottaa ja tähän kursseillaan hyödyntää, niin se on työnantajan omaisuutta. Eli tekijänoikeudet kuuluisivat työnantajalle, se on heidän näkökulmansa. Perustelu siinä ymmärtääkseni suunnilleen se, että jos opettaja tuottaa jotain aineista, tai siis jos opettaja ei olisi työnantajan palveluksessa, niin hän ei luultavasti tekisi tätä aineistoa noin niin kuin vapaa-ajan huvikseen, joten siitä syystä se siis on niin kuin työnantajan omaisuutta. Se on se perustelu siinä. Ja kuten tässä tulee nyt hyvin selville, niin tämä on aika tyyppitapaus just tällaisesta tekijänoikeudellisesti hankalasta tilanteesta, jossa tällä hetkellä niin ei tiedetä täsmälleen, että mikä vastaus on. Eli tästä ei ole olemassa mitään korkeimpien oikeusasteiden ratkaisukäytäntöä, vaan tällä hetkellä, jos joku haluaisi kyseenalaistaa tämän tilanteen, niin se joutuisi, tai tässä ei ole olemassa mitään niin tällaista valmiiksi puolestakeltua ratkaisua, mihin nojautua, vaan sitten viime kädessä tuomioistuimet joutuisi päättämään sitten näiden kahden kannan välillä, että kumpi kuvaa paremmin tätä lainsäädäntöä. Ja jos nyt mietitään, että mikä on tekijänoikeuslain perusperiaate tai tämä yksi perusideota on nimenomaan tällaisen heikommassa asemassa olevan tekijän suojaaminen, niin se puoltaa sitä, että opettajalla olisi tässä kohtaa enemmän oikeuksia, ja sitä kautta ainakin tosiaan tämän näkökulmatuskirjassa on, niin tämä työnantajan kanta olisi väärä ja OAJin näkökulma olisi oikea. Ja tämän tilanteen selvittämiseksi niin on ollut useampi lainsäädäntöhanke käynnissä, eli
tässä on viimeisen 10 vuoden aikana ainakin 3 kertaa mietitty sitä, että pitäisikö tehdä tämmöinen työsuhdetekijänoikeuslakipaketti. Ja nyt oltiin taas 2009 hyvin lähellä tällaista tilannetta, että olisi tehty, tai hallituksen esitys oli itse asiassa kirjoitettuna jo, mutta sitten nousi niin kauhean meteli, että kulttuuriministeri Wallin päätti vetää tämän esityksen takaisin, ja taaskaan asiasta ei sitä kirjattu mitään lakiin. Eli jos tämä lakiehdotus olisi mennyt läpi, niin olisi syntynyt tällainen tilanne, että sekä opettaja että oppilaitos saa rinnakkaiset oikeudet tähän, eli kummallakin olisi ollut mahdollisuus hyödyntää tätä materiaalia jatkossa. Tai oikein, tämä ei ollut pelkästään siis ollut koskenut oppilaitoksia, vaan koski ihan kaikkia työsopimuksen piirissä tehtävää tekijänoikeudellista materiaalia. Tosiaan niin Wallinin kantti petti tässä ja esitystä ei sitä koskaan tuotu eteenpäin. Niin, tämä esitys kuulosti vähän niin kuin semmoiselta vähän niin kuin kompromissilta kuitenkin näiden kahden muun kanan välillä, että kun nämä kannat on OAJ ja Sivistystyönantajien liitto, että ne on vähän niin kuin aika niin kuin ääripäissä, että tämä olisi ollut siitä jostain välimaastosta sitten tämä, että molemmille annetaan oikeudet sen aineiston hyödyntämiseen. Joo, totta. Niin, no me ei varmaan tässä istumalla nyt tätä asiaa niin kuin lopullisesti ratkaista, että miten tämä tulee menemään, mutta jos nyt katsotaan nyt tätä OAJ:n ja meidän opettajan tekijänoikeusoppaan esittelemää kantaa, niin sen voi puristaa tällaiseen vuokaavioon. Täällä on täällä alhaalla tämmöinen harjoitteluksi tämmöinen vähän pienempi vuokaavio, että miten menee nämä niin kuin materiaaliset oikeudet, eli omistusoikeuksien fyysisen kappaleeseen. Se on aika helppo juttu, eli jos oppilaitos omistaa ne materiaalit, niin sitten se fyysinen teoskappale kuuluu oppilaitokselle. Se on niin aika selkeää. Tietysti tämä on yhä vähemmän kiinnostavaa nykyisin, kun yhä enemmän näistä aineistosta tehdään digitaalisen muotoon ja bittien kopioiminen ei kauheasti maksa mitään, mutta nämä on niin kuin perinteisesti ja tietyllä lailla vieläkin on ihan relevantteja. Esimerkiksi tällä korkeakoulussakin on ollut tilanteita, että opiskelijaryhmä on tehnyt lopputyönään dokumenttielokuvan ja aikanaan ne filmirullat oli oikeasti tosi kalliita. Ja koulu sitten niitä filmirullia tarjosi ja niihin sitten tämä dokumentti tehtiin ja lopulta se oli sitten valmiina. Ja sitten lopputulos olikin sitten se, että kas vain, että tämä opiskelijaryhmä niin omistaa tekijänoikeudet tähän elokuvateokseensa, mutta ne filmit on oppilaitoksen fyysistä omaisuutta. Joten ne opiskelijat ei voi sitä, niitä filmirullia kuskata pois sieltä koulusta, kun se olisi varastamista. Mutta oppilaitos ei voi esimerkiksi esittää tätä elokuvaa missään, koska se taas rikkoisi näiden tekijöiden tekijänoikeuksia. Ja niin kuin vastaavasti myöskään ihan tuolla niin kuin fine arts puolella, että jotain opinnäytettä varten opiskelija saa niin kuin tonnin graniittia tai marmoria ja siitä hän napsuttaa ulos sitten patsaan, niin hän omistaa siihen patsaan sen tekijänoikeudet, mutta kun se marmorikönti on koulun omistama, niin se on sitten koulun omaisuutta se patsas, joka sieltä ulos tuli. Ja sitten ollaan taas pattitilanteessa, että oppilas ei voi viedä patsasta pois koulusta, koska se on varastamista, mutta koulu ei voi sitä koskaan olettaa esimerkiksi julkiseen paikkaan ilman tämän tekijän lupaa. Että sillä tavalla nämä, niin kuin nämä materiaalisetkin oikeudet on hyvä huomioida, mutta tietysti silloin kun digitaalisesti liikutaan, niin bittien omistusoikeus ei ole kauhean niin kuin relevanttia. Mutta sitten tämä... Niin digitaalisissa töissä ei unikin kappaleita varsinaisesti tunneta, koska tosiaan ne on rajatta kopioituvissa, niin tämä tuli siinä mielessä niin kiinnostavaksi kysymykseksi enää. Joo, aivan. Mutta sitten nämä immateriaalioikeudet, eli käytännössä siis tekijänoikeudet, että miten se menee, niin, no jos tämä nyt käy ihan tässä lävitse, eli ensimmäinen kysymys nyt on se, että ylittyykö se teoskynnys. Onko kyseessä riittävän omaperäinen teos, jotta se on niin kuin sitten kirjallinen tai taiteellinen tai muunlainen teos. Käytännössähän hyvin usein teoskynnys ylittyy. Jos nyt on kirjallista työtä, opinnäytetyöt, kaikki, niin nyt on,
niin kuin kummallisia poikkeuksia lukuun ottamatta kaikki kyllä teoksia, puhumattakaan sitten muista produktioista etenkin niin kuin kun on vähäkään osaavammista oppilaista kyse, niin kyllä se teoskynnys ylittyy aika nopeasti. Et ehkä joku juurikin, no näitä käsiteltiin silloin ekassa webinaarissa, mutta just joku alakoulun oppilas, joka nyt harjoittelee aakkosten kirjainten peräkkäin kirjoittamista, niin siellä ehkä ei niin kirjallinen teoskynnys ihan heti ylity. Joo, ja sitten täällä on tämä poikkeus, eli tietokoneohjelmistot on se poikkeus, eli kaikkia muita teoksia käsitellään samalla tavalla, mutta tietokoneohjelmistot ja itse asiassa tietokannat on se poikkeus. Tässä pitäisi varmaan lukea myöskin ohjelmisto tai tietokanta. Eiks niin? Näin se mun mielestä menee. Korjaa vaan Ville, jos mä oon väärässä, mutta joo. Mutta tietokannat oli tässä samassa. Kyllä. Joo, no jos nyt katsoo sitten sen tietokannat ja tietokoneohjelmistot, niin siellä tällöin tulee tämä poikkeus sitten vastaan. Eli lähtökohtaisesti tietokoneohjelmat ja tietokannat, vaikka ne onkin teoksia, niin niiden oikeudet kuuluu työnantajalle tai tuottajalle. Paitsi jos kyseessä on korkeakoulun tutkija tai opetushenkilöstö, joka tuottaa näitä, niin tällöin nämä oikeudet kuuluukin tälle henkilölle itselleen. Paitsi jos kyseessä on maanpuolustuskorkeakoulu, jolloin taas oikeudet lopsahtaa sinne oppilaitokselle. Eli siinä on toi varsin poikkeava poikkeus. Eli siellä voi olla se erikoistapaus, että tietokoneohjelmiston tai tietokannan oikeudet kuuluu sitten sinne oppilaitokselle, mutta että muissa tapauksissa ja kaikki muut teoslajit, eli kirjalliset, graafiset, visuaaliset, mitä niitä nyt onkaan, niin tekijänoikeus kuuluu sille tekijälleen, eli opettajalle. Ja se on niin kuin se lähtökohta. Sitten jos teoskynnys ei ylity, niin sitten voidaan miettiä, että onko tämä tuotettu juttu, että kuuluuko se lähioikeuksien piiriin. Eli siellähän se on joku niistä kuudesta asiasta, että se on valokuva, äänitallenne, videotallenne, luettelo tai tietokanta, televisio tai radiosignaali, no niitä tuskin opettajalta kauheasti usein tulee, tai teoksen esitys. Niin jos se ei ole mitään näistä, niin silloin se ei ole myöskään lähioikeuksien piirissä, se ei ole lainkaan tekijänoikeuslain alaista. Eli tällöin kenelläkään ei ole mitään oikeuksia tähän tuotokseen. Se on niin sanotusti vapaata riistaa. Esimerkiksi tämä vuokaavio, jota te juuri nyt katselette, niin vaikka siinä mun nimi lukee, niin väitän, että tässä ei ylity teoskynnys ja tämä on piirros. Tämä ei ole lähioikeuksien piirissä, eli tähän kuvaan tai tähän selittävän piirustukseen ei ole kenelläkään tekijänoikeutta. Ja sen saa sitä kopioida vaikka kuvaruutukaappaustoiminnalla juuri nyt ilman, että minä pystyn sitä lain mukaan mitenkään estämään. Mutta joo, jos sitten on, ja tuotos on lähioikeuksien piirissä vaikkapa valokuva, niin sitten pitäisi arvioida se, kuka on se todellinen tuottaja, kuka niin kun on tarjonnut laitteet, välineet, resurssit, rahoituksen, ohjeistuksen, kuka on tehnyt päätökset. Ja jos se sitten on, vastaus kaikkiin näihin on, että se on tullut esimieheltä tai oppilaitokselta tai työnantajalta, niin silloin voitaisiin lähteä siitä, että sitten ne lähioikeudet, jotka nyt tähän tuotokseen liittyy, niin kuuluu sinne oppilaitokselle. Eli silloin tämä opettaja tai henkilö, joka on vaikkapa ne valokuvat räpsinyt, niin hän on ollut ihan vaan suorittavassa roolissa. Vähän niin kuin samaan tapaan kuin vaikkapa yleinen televisio, uutislähetys, niin ei sillä kameramiehellä, joka ohjaa sitä videokameraa, joka kuvaa uutisankkuri, niin ei hänellä ole yksin oikeuksia siihen videoaineistoon, että kyllä se tasan on se Yle, joka on niin kuin sanonut, että mistä sä kuvaat ja on tarjonnut kaikki välineet ja kaiken muun. Mutta että sitten jos se, niin sano vaan Ville. Ylen osalta tulee vielä aika kriittisiksi, että niillä on huomattavan laajat työehtosopimuksissa pykälät näistä asioista tai sillä puolella, niin luonnollisesti nämä on keskeisin homma, mitä ihmiset tekee, niin niistä on sovittu hyvin täsmällisesti. Eli siellä ei välttämättä noita pääsääntöjä, vaan siellä voi olla sovittuna sitten melkein mitä tahansa.
riippuen ohjelmatyypistä ja niin edelleen. Se on vähän oma maailmansa vielä. Joo, aivan. Joo, käytännössä se näin useimmiten on, että kun ollaan niin oikeasti tosissaan tekemässä jotain mediatuotantoa, vaikkapa elokuvia, niin kyllä siinä ne sopimukset on kovalla työllä mietitty ja allekirjoitettu, ettei siinä vaan mennä sille, että miten lakialoitusarvoisesti näitä oikeuksia pudottelee. Mutta just niin kuin tämä tilanne, että opettajat tuottaa, niin kuin se vähän on sitä, kun se tapahtuu silleen, niin kuin omaehtoisesti, niin siellä ei välttämättä niitä sopimuksia mietitty ja tehty, niin sitten se on tämä niin kuin, pitää vähän katsoa, että miten nämä kuviot yleensä menee. Mutta joo, eli jos, mut että jos se voi olla jossain tilanteessa vähän vaikea arvioida, että onko se tuottaja nyt todella se oppilaitos vai onko se yksittäinen opettaja, mutta että rajatapauksia varmasti löytyy, mutta että jos se oppilaitos ei voi katsoa tuottajaksi, niin sitten lähiopiirit kuuluu opettajalle. Ja jos nyt sitten sitä oppilaitosta kiinnostaa, että mitäs oikeuksia sillä on nyt näihin siinä tilanteessa, että ne oikeudet kuuluu sille opettajalle, niin se nyt löytyy täältä alan ulkasta sitten se osuus. No niin, no sitten tietysti, että jos on jonkinnäköinen tekijänoikeussopimus tai kustannussopimus tai jotkut sopivat klausuulit työsopimuksessa, jotka tähän sanoo jotain, niin sitten mennään sen mukaan. Sitten mennään, eli sopimus sanoo, mitä itse kukin saa tehdä ja asia on itse asiassa sillä selvä. Mutta monesti, vähän kuin sanoin, että tämmöisiä sopimuksia ei ole tehty tai niitä on tehty johonkin tiettyjä erityistapauksia varten ja ei kaikkeen työhön, niin sitten mitäs sitten? Ja nyt siis kaikki muuhan tähän mennessä oli niin kuin jokseenkin kiistatonta, että tuskin työnantajakaan on sitä mieltä, että opettajalle ei kuuluisi moraaliset oikeudet näihin tuotoksiinsa, että ei ne ole niin kuin näitä alkuperäisiä tekijän yksin oikeuksia kiistämässä, mutta että lähinnä se on täällä näin, että okei, että jos ei ole sovittu mitään, niin mikä sitten olisi se, eli että onko tällä oppilaitoksella jotain rinnakkaisia oikeuksia näihin tuotoksiin. Ja tämä on nyt tämä OAJin kanta, eli jos se työ, sen tuotoksen tekeminen on erikseen rahoitettu tai resurssoitu, niin sitten oppilaitoksella olisi ne oikeudet siihen tavanomaiseen opetuskäyttöön. Mitä se tavanomainen silloin materiaalivalmistushetkellä tarkoittikaan. Ja jos se taas ei ole, että se on enemmän itsenäisesti tehty, niin sitten oppilaitoksella ei ole mitään oikeuksia tähän tuotokseen. Eli se työnantajan kanta on vähän niin kuin se, että jos ei tekijänoikeussopimusta ole, niin heidän mielestään siinä vaiheessa sitten kaikki oikeudet kuuluu työnantajalle ja työntekijälle ole oikeutta käyttää sitä itse tekemänsä aineistoa esimerkiksi jos hän vaikka eroaa työnantajan palveluksesta, että se on aika erilainen se tämä alanurkka heidän versiossaan. Mutta niin, ehkä niin kuin hyvä todeta tässä vielä sekin, että tämä oikeus tavanomaisen opetuskäyttöön, että lisäksi se on omalla tavallaan niin kuin vanhenee historiallisesti, että 5 vuotta vanha aineisto, 5 vuotta vanhat opetuskäytännöt, niin siinä on se yksi iso ongelma, on se, että sitä, siis tämän aineiston päivittäminen, useimmiten opetusmateriaali tarvitsee päivittää, muuten se vanhenee käsiin. No ehkä jollain alalla, niin kuin matematiikassa, se nyt ehkä pysyy, ehkä niin kuin voi aika monta vuotta pysyä relevanttina ilmankin muutoksia. Mutta se on ehkä poikkeus, että yleensä ottaen niitä tarvitsee uusia. Ja toisen teoksen muuntelu, ei niin kuin lähtökohtaisesti ole sallittu, että yksityishenkilönä voi niin kuin ottaa teoksen ja muunnella sitä, mutta enhän mä sitä saa niin kuin julkiseen tilanteeseen tai julkiseen opetukseen ikinä tuoda. Joten ja siis oppilaitosorganisaationa ei niin kuin tietenkään voi yksityiskäyttöön koskaan vedota. Eli se tarkoittaa, että se aineisto, joka on tuotettu, jonka opettaja on tuottanut, niin oppilaitoksella ei ole oikeutta tehdä siihen päivityksiä. Mikä tarkoittaa, että se vanhenee oikeasti käsiin. Ja sille ei oikein voi tehdä mitään, jos ei sovita sitä asiasta sen tekijän kanssa. Eli tehdä se tekijänoikeussopimus sitten. Ja jälkikäteen se on aina vaikeampi tehdä kuin etukäteen. Et se on niin kuin se, ainakin se yksi merkittävä syy, miksi kannattaa niin kuin miettiä näitä sopimuksia. Että,
että siinä huomioidaan esimerkiksi se, että kenellä on oikeus tehdä päivityksiä tähän aineistoon ja missä tilanteessa vaikka oppilaitos voi pyytää jotakuta muuta tekemään nämä muut tarvittavat muutokset, jos alkuperäinen tekijä itse ei halua tai suostu tai kykene niitä tekemään. Niin, mutta tässä on tämä kuvio nyt kokonaisuudessaan. Ei ehkä nyt, ei kauheasti sanottu opiskelijoiden tuotosten oikeuksista, kai niistäkin jotain pitäisi sanoa, se on sinänsä helppo asia, koska opiskelijat eivät työsuhteessa oppilaitokseen, joten asia on täysin selvä. Opiskelija, jos opiskelija tekee jotain teoskynnyksen ylittävää, tai, niin oikeudet kuuluu tasan hänelle, sitten jos sillä tavalla niin kuin mitään erimielisyyttä. Sitten tietysti lähioikeuksien osalta siellä tietysti on mahdollista, että siellä voi tulla. Eli se, että jos opiskelijalle annetaan koulun puolesta tai opettaja antaa kameran käteen, ja että kuvaa tietty tilanne ja ohjastaa se hyvin tarkkaan, ja oppilas lähinnä vain suorittaa sen työn, niin silloin voisi ajatella, että se on se opettaja, joka olisi tuottaja tai oppilaitos, ja oikeudet kuuluisi sitten sinne, eikä tälle valokuvanneelle opiskelijalle. Mutta ei nyt kuulosta niin kuin pedagogisesti kauhean mielekkäältä harjoittajalta, että annetaan valmiit sävelet ja opiskelija sitten oppii lähinnä painamaan kameran laukaisinta. No ehkä nyt jossain tilanteessa, jos harjoitellaan nimenomaan kameran käyttöä, mutta että useimmiten opiskelijoilla on jonkin verran enemmän niin kuin päätösvaltaa siihen, miten ne kuvaa ja missä ja miten, ja silloin se niin kuin tuottajan rooli helposti lipsahtaa sitten sinne, että sitten ne kuuluu kuitenkin sille työntekijälle tai siis sen niin kuin tuotoksen tekijälle ne oikeudet. Tästä mutta oppilaiden osalta tulee myös jonkun verran kyseisen tämä konkludenttinen sopiminen, eli kun oppilaat esimerkiksi osallistuu tietylle kurssille, jossa tehdään tietynlaisia asioita, niin lähtemällä mukaan tälle kurssille niin tavallaan antaa sitten suostumuksensa sen kurssin ohjelmaan. Ja jos sen kurssin ohjelmassa esimerkiksi tehdään jotain tällaista ja todetaan, että lopuksi niin pidetään valokuvanäyttely koulun aulassa, niin silloin tavallaan oppilaat tietää tämän ja antaa niin kuin tälleen, ei kirjallisesti, mutta omalla toiminnallaan suostumuksen sitten siihen, että heidän valokuvat tulee näkyviin sitten tähän kurssin lopuksi pidettävään valokuvanäyttelyyn. Eli vaikka asioista ei tosiaan olemassa kirjallista sopimusta, niin se ei välttämättä tarkoita, että niistä on sitten sovittu tai annettu suostumusta. Tämä on yksinkertaisesti vähän muuttaa tilannetta. Että toki tekijänoikeudet eivät siirry, mutta jos tällaisia käyttöoikeuksia vastaavia, niin niitä voi siirtyä koululle, niin riippuu vähän mitä informaatiota oppilailla on esimerkiksi kurssisisällöstä ja näin. Joo, aivan. Ja juurikin esimerkiksi, jos nyt on vaikka joku verkkokurssi ja siellä sitten opiskelija tuottaa kirjallista aineistoa sinne oppimisalustalle, niin jos se nyt on siellä kurssikuvauksessa sanottu, että, tai se on niin kuin ymmärretty, että me nyt tänne oppimisalustalle kirjoitellaan, niin se nyt tuntuisi vähän absurdiltakin, että opiskelija rupeaisi jossain vaiheessa selittää, että hei, että mulla on nyt yksinoikeudet näihin mun kirjallisiin aineistoihin, että te välitätte niitä täällä verkossa nyt muille opiskelijoille ilman mun lupaa, että ei se nyt ihan niin mene, että juurikin näin, että jos nyt on kaikille opiskelijoille selvää, että heidän teoksiaan tietyllä tavalla hyödynnetään sen kurssin aikana tai sen jälkeen välitetään verkossa oppimisalustalla, juurikin on joku näyttely tai muu tällainen tilaisuus, niin se, sieltä tavallaan ne käyttöluvat tulee juurikin tällä ilman, että tarvitsee erikseen sopimusta tehdä. Mutta juuri se tietenkään ei tarkoita, että nämä oikeudet olisivat mitenkään pysyviä, että sitten ne opiskelijan tuotokset, jos on yksi näyttely pidetty kurssin lopussa, niin se ei tarkoita, että ne saa sitten niin kuin pysyvinä printtinä pistää koulun käytävälle, vaan että se oikeus oli juurikin siihen niin kuin tavallaan sen kurssiin liittyvään toimintaan. Ja tältä osin olisi tosiaan parempi, että koulussa tehtäisiin selkeät sopimukset myös oppilaiden kanssa, tai erityisesti käytettäisiin avoimia lisenssejä, johon palataan tässä seuraavalla webinaarilla, koska tällöin ei tarvitsisi miettiä sitä, että nyt mitä oikeuksia mahdollisesti siirtyy, mitä käyttöoikeuksia koululla on, vaan se tiedettäisiin täsmällisesti. Eli, ja ylipäätänsä tämä, että aina kannattaisi tehdä ne sopimukset, että se ei ole kovin vaikeaa, valmiita pohjaa löytyy erilaisista paikoista ja käyttää niitä sitten ja tosiaan selventää se tilanne. Aivan. Joo, eli valmiit sopimuspohjat siis on jo vuonna 2001 muistaakseni opetusministeriön sivuilla julkaistu, eli valmis sopimuspohja vaikkapa opiskelijan kanssa, että mitä oikeuksia opiskelijan tuotokseen
sitten annetaan itse kullekin taholle. Ja tässä voi tietysti mainita, että ollaan tässä rakennettu tai Ville käytännössä on rakentanut nyt sopimuspohjaa nimenomaan avoimesti lisensoidun aineiston tuottamiseen. Eli sopimuspohja, jota on varsin helppo käyttää, jos halutaan, että opettaja tuottaa avoimesti lisensoitu oppimateriaaleja tai jokin ulkopuolinen niin kuin sopimustaho ikään kuin alihankkijana tuottaa jotain, niin valmiit OKM-pohjat on ihan hyviä, mutta että kun otetaan avoin lisensointi mukaan, niin ne yksinkertaistuu aika paljon. Niin nämä sopimukset julkaistaan itse asiassa keskiviikkona. Tällä keskiviikkona, kun on allekirjoittu, mutta saa vielä lopulliset versiot ulos, niin sitten tässä. Niin, vielä viimeinen viilaus, niin se on sitten kasassa. Joo. Ok, mä luulen, että me ollaan nyt päässyt tämän aiheen loppuun asti, jatketaan keskustelulla, mutta seuraavassa webinaaritallenteessa sitten lähdetään katsoa, tässäkin nyt tuli vähän vihjailtua tätä, että avoimella lisenssillä itse asiassa monet näistä ongelmista ratkeaa, niin katsellaan vähän sitä niin kuin julkaisijan näkökulmasta, että miksi nyt eri tahot julkaisee avoimella lisenssillä aineistoa, että mikä tämä koko juttu, miksi näin tehdään. Ja ensi viikolla jatketaan avointa verkkosisältöä, eli siellä pohditaan sitä, miten siis verkossa olevaa avointa sisältöä voi hyödyntää, ja mitä kaikkea sieltä verkosta löytyy. Ja sitten katsotaan myöskin se, että miten se käytännössä menee, jos itse haluaa julkaista jotain avoimella lisenssillä, niin mitkä ne käytännön asiat siinä on. Mutta joo, eiköhän pistä tallenne poikki tähän näin, ja jatketaan keskusteluosiolla. Kiitoksia mielenkiinnosta.